taas syöttö. Ruukonen pääsee virittämään. Kakkoskiekko pelattavissa ja nyt kiekko on maalissa. HPK siirtyy 1-0 johtoon. Hyvällä potkulauta liikkeellä viivan päällä. Kaksonen. Jimi Jalonen. Jalonen kääntää viivaa. Siellä on Veeti Vainio. Vainio virittää ranteensa. Poutilainen torjuu irtokiekon eteensä. Ja sieltä tulee tasoitusmaali. Otto Lakkola maali taakse. Sieltä pääsee kääntämään Markus Nenonen, joka ei näiltä paikolta erehdy. Ratkaisu on maalin takana. Uudestaan Puustinen. Puustinen laukoo. Kaarlehto torjuu kilpikädellä eteensä. Edelleen kiekko on pelattavissa. Mistä kiekko löytyy? Kovaa painimista, kunnes Robin Salo pääsee kiekkoon. Ei pysty kuitenkaan purkamaan. Sieltä lähtee seuraava viritys ja 3-1. Häntää maalin kulmalle. Innala vie Kaarlehdon jäihin. Kakkoskiekko jää pelattavaksi. Puustinen pelaa viereen Innala ja 4-1. HPK ylivoima on tänään kyllä täydessä iskussa. Sille Löfmanin tilaisuus laittaa peli 4-2. Paine pysyy HPK puolustusalueella. Ramster. Vainio. Vainio virittää 4-2. Kerkeekö yrittää itse? Nenonen. Ja näin tulee Filip Kornee. 16 ottelun mittainen maaliton putki. Se tulee päätökseen.